käsiin kun homoilla. Mulla on pääl tonnei. Eilen meni yli, oli fucking all day. Mun brodit on mun takaa, ymmärräksä ne ei leike. Jos puhutaan huumeista, tytössä ootko okei? Ja mulla ois yksi dis lähettää mail. Mut sinne ei oo pääsy, jos sun palveluvaatteen. Every flow, terä vätiltä ku ei. Ja kun kävelis sisään, niin ne sanokaa